Se on moro. Mulla olisi semmoista asiaa tässä nyt, että mä uppaan tän videon mun vanhalle YouTube-käyttäjälle. Ja jos jotkut on kattonut näitä videoita tai pelannut mun kanssa näissä videoissa, mä nyt selitän tosin niin nopeasti. Kun mä nyt menin käymään vanhalle YouTube-käyttäjälle ja mä sit katsoin niitä vanhoja videoita, mitkä oli suht kringejä ja huvikseen. Ja sit mä mietin, että olisiko siellä ketään enää, joiden kanssa mä pelasin silloin, jotka näkis tän videon. Koska mä ilomielin voisin tulla niinku pelaamaan. Mä uppaan tän nyt ihan vaan siinä mielessä, että olisi niinku uusia tyyppejä, ketkä kanssa pelata. Tai vaikka vanhojakin, mutta kun mun käyttäjä on häkätty kertaalleen, niin mulla poistettiin kaikki kaverit. Mut rupesin siis miettiin, eli jos tätä videota katsoo joku, joka on pelannut mun kanssa joskus, niin en mä tiedä, ota vaikka yhteyttä, koska me want more Fortnite friends.